Margareta Kapsia oli syntynyt Tukholmassa 1682. Hän oli naimisissa vaasalaissyntyisen Jakob Kavelinin kanssa. Pariskunta asui Tukholmassa vuoteen 1721 ja sen jälkeen Vaasassa ja Turussa, jossa Jakob Kavelin oli saanut viran tuomiokirkon taloudenhoitajana. Margareta Kapsia kuoli leskenä Turussa vuonna 1759. Margareta Kapsia on varhaisin tunnettu suomalainen naistaiteilija. 1720- ja 1730-luvulla Margareta Kapsia maalasi sekä useita alttaritauluja että muotokuvia. Pietarsaaren maalaiskunnan eli Pedersören kirkosta peräisin oleva pyhää ehtoollista esittävä maalaus vuodelta 1725 Suomen kansallismuseossa on hänen varhaisin tunnettu maalauksensa. Pedersören seurakunta lahjoitti teoksen Suomen muinaismuistoyhdistykselle 1898. Margareta Kapsian maalaus kuvaa Raamatussa kuvattua Jeesuksen ja opetuslasten yhteistä pääsiäisateriaa. Aterian aikana Jeesus ilmoitti opetuslapsilleen, että yksi heistä tulee kavaltamaan hänet. Hieman myöhemmin Jeesus pidätettiin, tuomittiin kuolemaan ja ristiinnaulittiin. Maalauksessa Jeesus ja opetuslapset ovat kokoontuneet soikean pöydän ääreen. Kuten tavallista, ehtoollista esittävissä kuvissa, Jeesus on sijoitettu pöydän taakse. Hänet kavaltava Juudas puolestaan istuu pöydän vastakkaisella puolella ja hieman erillään muista opetuslapsista. Juudaksen tunnusmerkkinä on rahakukkaro, jossa ovat hänen palkkioksi saamansa hopearahat. Juudaksen ulkonäköä ei kuvata Raamatun teksteissä, mutta hänet esitetään usein punatukkaisena ja punapartaisena. Myös Juudaksen ihonväri, joka on selkeästi tummempi kuin muiden opetuslasten, erottaa hänet läsnäolijoista. Juudaksen ohella Jeesuksen läheisin opetuslapsi, Johannes, on ainoa, joka on selkeästi tunnistettavissa. Johannes kuvataan yleensä Jeesuksen vierellä, nojaamassa tämän olkapäähän tai rintaan. Jeesus pitelee vasemmassa kädessään pientä leipäpalaa ja hänen edessään pöydällään komea viinipikari, joka tarkoituksellisesti muistuttaa kirkoissa käytettyjä, usein hopeisia tai kullattuja ehtoolliskalkkeja. Tämä kertoo katsojalle, mikä on Raamatun kertomuksen teologinen merkitys. Margareta Kapsian maalaus perustuu Baaselissa syntyneen ja vuosina 1593-1650 eläneen kaivertajan Matteus Merianin kuparipiirrokseen. Merian kuvitti 1600-luvun alkupuolella koko Raamatun, ja monet taiteilijat käyttivät hänen kaiverruksiaan esikuvinaan. Kaiverruksessa ja maalauksessa näkyvä tila ei ole historiallisesti todenmukainen, vaan näyttävällä arkkitehtuurilla on haluttu korostaa ehtoollisen asettamisen merkitystä. Toinen taustalla olevista pylväistä on sijoitettu lähes suoraan Jeesuksen taakse. Pylväs on renessanssin taiteesta periytyvä voiman ja vahvuuden vertauskuva, ja esimerkiksi hallitsijoiden muotokuvissa se korosti henkilön valta-asemaa. Kapsian maalauksessa pylväs korostaa Jeesuksen merkitystä. Kuvan oikeassa reunassa on kaksi koristeellista astiaa ja niiden yläpuolella sivuun vedetty verho. Verho voidaan tulkita temppelin tabernaakkelin esiripuksi, astiat puolestaan ehtoollisvälineiksi. Maalauksen oikeassa alakulmassa on kookas kannu ja maljamainen astia. Malja on malliltaan samanlainen kuin 1600-luvun viininjäähdytysastiat, mutta tässä se viittaa Johanneksen evankeliumin kertomukseen, jonka mukaan Jeesus pesi kaikkien opetuslastensa jalat ennen kuin he ryhtyivät aterioimaan. Jalkojen peseminen ennen ateriaa oli yleinen tapa Lähi-idän kulttuureissa. Se merkitsi paitsi kohteliaisuutta, myös puhdistautumista synneistä. Teologisessa mielessä Jeesuksen ja opetuslasten yhteinen ateria on kaksitasoinen. Toisaalta todellinen ja dramaattinen, toisaalta vertauskuvallinen tapahtuma.
Ateria on dramaattinen siksi, että sen kuluessa Jeesus ilmoitti opetuslapsilleen yhden heistä kavaltavan hänet. Leivän ja viinin jakaminen yhteisesti muodostaa puolestaan vertauskuvallisen perustan ehtoollisen sakramentille.